Kohta on ystävänpäivä. Löysin aivan ihanan ystäväpäivälahjan. Ei pelkästään antaminen, mutta myös tekeminen on jo osa ystävänpäivää. Se on sydän ystävälle. Olet tärkeä. Haluan antaa sinulle sydämen. Minusta tämä lahja on aivan ihana. Millaisia ystävänpäivän lahjoja sinä haluat antaa tänä vuonna ystävällesi? Olisi kiva kuulla niistä. Joku tämän kaltainen olisi ainakin tosi kiva saada. Sen takia, että tämmöisestä näkee, että se on ajatellut mua ainakin sen aikaa, kun tämän tekeminen on kestänyt. Ja esimerkiksi jos minä tekisin tämmöisen, niin mä olisin todella ajatellut sitä ystävääni tosi kauan. Koska minulta se ei käy niin näppärästi kuin tältä henkilöltä tässä kuvassa. Voihan olla, että sinulla on ihan oma idea, jonka haluaisit jakaa toisten kanssa. Sinullakin on joku ystävä, jota haluat muistaa erityisesti ystävänpäivänä ja lämmöllä. Olisimme kiinnostuneita kuulemaan sinun ajatuksistasi ystävästä ja sinun tavastasi näyttää ystävyyttä konkreettisesti tekemällä jotain. Ystävyys on ehkä kaikkein suurin asia, mihin ihmissydän pystyy. Koska se on kaikista tunteista ja kaikista ihmissuhteista se pyyteettömin. Kaikista tärkeintä, mitä voit antaa toiselle, on aika. Elämässä aika on rajallinen ja tästä näkee, että sinä olet käyttänyt sitä kallista elämän lahjaasi, aikaasi, näyttääksesi ystävällesi, että hän on tärkeä. Hyvää ystävänpäivää kaikille!